Että nää menee pienen kasaan. Tässä on niinku kahdenlainen tuota, niin luettelo. Niin, eli nyt me ollaan tosiaan tässä Finnon Purolaakson niin kuin ylärinteellä. Ja tämä Purolaaksohan on todella arvokas elinympäristö. Tämä on muun muassa uhanalaiselle meritaimenelle erittäin tärkeä kutupuro. Ja myös nämä Finnon purosta lähtevät sivuuomat, esimerkiksi Kukkumäen puro, niin siellä on myös uhanalaisen meritaimenen lisääntymistä. Metro tuo rakentamispaineet. Se antaa painetta tehdä sitä Espoon väylää, painettaa asemakaavoittaa nopeasti. Tämä näyttää pahemmalta kuin Helsingin keskuspuisto. Mulla on se lähtökohta-ajatus ja sitten, että meillä on tässä kolme sukupolvea keskustelemassa, että sitä neljättä mä en nyt ihan tähän keskusteluun halunnut tuolta piirtää, missä on, miten suomalaisuus on rakentunut. Eli Halonen, Järnefelt ja sitten joku I.K. Inha. Että eihän suomalaiset joskus 1800-luvulla, niin en ajatellut suomalaista kansallismaisemaa. Se tehtiin ikään kuin maalateen ja muuta. Et nyt kun me etsitään 100 helmeä ja ollaan etsitty, niin niitä tuotaisi yleisölle sitten vähän niin kuin samoin konstein. No, otetaan tänne metsälaulut, mennään piiriin. Että kyllähän tämän niin kuin 100 luontohelmeen jutun yksi semmoinen keskeinen tausta on ollut, että ne kohteet on hienoja luontokohteita, ihmisille tärkeitä virkistys ja muita kohteita, mutta aika tyypillisesti niillä melkein kaikilla 100 helmestä on joku uhkatekijä kyllä mukana. Siis suoraan sanottuna kompensaationa ostaisi sen kaupunkien. Eli nämä, tyypillisesti nämä kaupunkien laitojen isot tämmöiset virkistyshenkireijät, joita on, niin on sellaisia, joita nakerretaan sieltä täältä pikkuhiljaa ja sitä tässä yritetään sitten myös samalla vähän niin kuin nostaa esille, että hei, ei näitä pidä nakertaa. Ne häviää palaa palalta, jos näin tehdään. Ja sitten Viiankiaapa on siellä yhtenä helmänä. Siellä on sitten niin kuin näillä Lapin muutamalla muulla kohteella on akuutteja kaivosuhkia, joissa meinataan purkaa koko helmen olemassaolo. Tämän vuoksi kyllä minun periaate on se, että alueet, jotka on suojeltu, niin niiden pitäisi pysyä suojeltuina, koska ne on kuitenkin suojeltu niitä uhkaavia tekijöitä vastaan, ne harvinaiset luontoarvot, niin onhan se niin kuin käsittämätön ajatus, että sitten kun tämmöinen uhkaava tekijä on ilmapiirissä, niin sitten se suojelu puretaankin. Ensi vuonna juhlitaan siis Suomen itsenäisyyden 100-vuotistaivalta, niin meillähän on hieno luonto edelleen, monin paikoin meillä on paljon upeita luonnonsuojelualueita, mutta sitten voidaan vähän ehkä muistella sitä, että 50 vuotta on sitten kulunut siitä, kun Sompion luonto ja kulttuuri tuhottiin. Että. Etsimään mörriä. Missä mörri on? Kuka löytäisi mörrin? Minä! Niin. Metsämörri tuli teitä tapaamaan. Aha. On täällä Akilleen majalla Espoon keskuspuistossa taiteilijaryhmä Suvituulen päiväkodista metsämörrejä tekemässä Luonnonsuojeluliitolle taidenäyttelyä 100 luontohelmeä varten. Ja nyt meillä on tässä kolme asiantuntijaa, joiden kanssa koetamme uudella näiltä nuorilta taiteilijoilta, että mitä täällä on syntymässä? Kuka haluaa kertoa ensimmäisenä, että mitä on tekemässä? Tämä on pupu. No niinpä tietysti. Pitkät korvat. Minä en tajunnut, se oli niin pitkä se korva, niin se oli jäänyt paperi alle, niin en huomannut heti. Ja toi pöhäntäkin, kaikki kohdalla on ihan tää. Oletteko te retkellä tuossa keskuspuistossa, eli tuossa takana? Eikö luontapalvelu? Niin.
tuttu polku. Tuolta. Noin, no, ole hyvä. On. Heippa! Heippa!